Numerolla 6, Juho Muttinen. 7, Eetu Jutila. Hyvä Eetu! 10, Eetu Rissanen. 12, Niklas Sundfors. 16, Jene Espo. 18, Elias Alajoki. 19, Matias Kinnunen. Numerolla 20, Jere Somero. 22, Tommi Rintasalo. 23, Jere Rantala. 26, Ville-Petteri Kirri. 34, Jarno Palola. 42, Jere Rantala. 44, Iiro Ojala. Numerolla 63, Janne Myllymäki. 64, Marko Kokko. Numerolla 71, Tuukka Nieminen. 74, Konsta Nikula. 77, Henri Allen. 81, Jere Manninen. 87, Juuso Hämäläinen. Ja 92, Juho Takkula. Ja joukkueita valmentaa Timo Seippula. Onko Kalajoki valmis vastaanottamaan jälleen Jussi Jokinen nostaa joukkueen? Jussi Jokinen nostaa tänään maalissa numero 35, Pekka Rinne. Kenttä pelaaja numero 16, Alexander Barto. Numero 20, Sebastian Aho. Numero 21, Tomi Muskonen. Numero 25, Juho Jokinen. Numero 29, Patrik Laine. Numero 47, Leo Komarov. Numero 55, Atte Ohtamaa. Numero 60, Markus Granlund. Numero 64, Ikonen Granlund. Numero 65, Markus Nupivaara. Numero 97, Jonne Tammela. Numero 98, Jesse Puljujärvi. Ja hyvä yleisö, numero 36, Jussi Jokinen. Joukkuetta valmentaa Antti Vepu Suorsa. Ja sitten hyvä yleisö, nostaamme kulmaan maamme laulu. Maamme laulu tulee esittämään Kostelo Hautamäki. Oi maamme Suomi synny maa, soi sana kultainen, ei laksoa, ei kumpula, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjainen.
Ja hyvä yleisö, seuraavaksi molempien joukkueiden avauskentälliset. JHT aloittaa maalissa 41, Petri Grönstrand. JHT puolustaa numero 10, Eetu Rissanen. 23, Jere Ranta. Hyökkääjä. 42, Jere Anttila. 19, Matias Kinnunen. Ja 16, Jere Espo. Jussi Jokinen All-Stars avauskentällinen maalissa numero 35, Pekka Rinne. Puolustaja numero 65, Markus Tutivaara. Hyökkääjinä numero 64, Mikko Heer-Granlund. Numero 16, Alexander Barkov. Ja numero 6, Jussi Jokinen. Ja valmentajana penkistökönä Antti Hepu Suorsa. Aloituskielto tulee pudottamaan pääyhteistyökumppani Luxury Collections Automobilessa edustaja Esa Stroderos. Ja näin ottelu valmiina alkamaan, onko yleisö valmiina? Ja tässä kohtaa pyydettäisiin teitä hyvä yleisö tiivistämään, jotta kaikki mahtuvat varmasti istumaan katsomaan puolelle. Kiva nähdä, kun olette näitä ihoa täällä liikkuvaa peliä. Valmentaja Tiho Sehtilä lupasi. Näin voisi voitellaan vanhan joukkueen jälkeellä hallitsemaan Suomen Suomisarjan voittajia. Ja näin vielä jälkeen on pari vuoden takaa tuttu Suomen alle 20-vuotiaiden maajoukkueen syövä hammas käytti ketju Sebastian Aho, Patrik Laine ja Jesse Puljujärvi. Taitava on myös puolustuspari Mastonen Jokinen. Tommi Mustonen pitää pakkien pistepörsin ykkös sijaa tässä tapahtumassa. Ja hän esiintyy pistepörsin porolla ja Kettu Nahti nimimerkkinä. Thank you.
Alkaisiko sitten pikkuhiljaa iltapäivä olla kypsä ensimmäisen maalin? Fredrik Rönnstrand, Erik Miekka. Ja hyvä yleisö, tätä tapahtuu. Myös kolmari Herkku Toriks, Safaritalo. Ja Busko Oy, Suomen suurin naudanlihan kasvattaja. Tekijänä, hyvät naiset ja herrat, numero 16, Alexander Barkov!
päästään tuo korjaa. Ja kuten aikaisemmin on vuosilta muistatte, erätaukojen aikanakaan ei kannata sovitaan pitkälle kustoon nimittäin luvassa jälleen kerran rangaistuslaukauskilpailuita. Siellä pääsee näitä suomalaisia huippu-NHL-tähtiä sitten ihailemaan tosi toivossa myös sillä saralla. Ja Tomi Mustosta. Tauot aina on Villeminen luvattuna 20% ale. Keissi hyvä! Ja liike on aika tänään kello 20, joten käy hakemaan omasta. Jälleen on 30-luvun Puljärvi, Valinen Paas jäljessä. Laitetaan kättä yhteen ja suomalaisille päälle. Kysyä meinaa sitten valtajohtoista Kuohuvarkasta ja Kohtana Valinenessa, Mari Tomsa. Ja näin liimaa hallitseva vesillä voittaja Kiekon Seija Piiris. Aina on liima. Nyt liikkuu kiekko taas siihen malliin, että kättä yhteen katsomossa. Siellä alkaa Freddy Grönströmillä olla jo pitkälti toista kymmentä torjuntaa. Thank you.
Mitä siellä tapahtuu? Mitä? Numero 55, Matte Ohtamo.
ottamaan, kapteeni ottamaan. Syöttäjä numero 64, Mikael Granlund. Ja numero 35, Pekka Rinne. Ja otetaan tästä tuoreeltaan avauserän päätteeksi. Mikael Granlundin ajatuksia, miten tuossa kävit vähän kokeilemassa, että miltä se jää tuntuu ihan selkäpuolellakin koittain, niin miltä se tuntuu? Kova se on. Täytyy sanoa, että oli kyllä erikoisen vaihto, mitä mä olen ennen käynyt. Kävi semmoinen kasvavallin maisen rannin. Jää kiinni. Mutta Arskalle ei niin poikia, ei niin... Arska hyvin poikkeuksellisesti päätit sen vaihdon kuitenkin maalin teko. Joo, se päättyi hyvin vielä. Ehkä siinä on ero Arskalle, mutta sillä tavalla se ei käy tekemään kuin maalin. Paljon lähtee maalle jokaisenässä vielä, kun on sopiva kuvata ja odottaa tällaista määrää myös seuraavissa edessä. No joo, kiitos paljon, hyvät naiset ja herrat, Mikael Granlund! Nyt pidetään taukoa semmoinen 40 minuuttia, jään ajoin sen jälkeen rankkarikkisa. Ja Matias Kinnunen. Saa nähdä, pystyykö Matias Kinnunen ohittamaan Vesina voittaja Pekka Rinnettä. Ja näin sanoo Pekka, että ei käy. No, no. Jussi Jokinen nostaa joukkueelta ensimmäisenä ampumaan. Jonne Tammela laitetaan kättä yhteen Jonnelle. Olipa hienot harhautukset, mutta Reti Grönstad kestää. Seuraavana HIHT:ltä Jere Somero. Ja näin Pekka Rinne torjuu kaikilleen yrityksen. Seuraavana Jussi Jokinen johtaa Jesse Puljujärvi on jo vauhdissa. Ritin Pelsra says no. Ja IHP seuraavana Niklas Sundfors. Upea yritys. Vielä ei ole tässä rakastuskilpailussa maaleja nähty, mutta seuraavaksi JHT, anteeksi sen neuvostasjoukkueen Markus Granlund ampumaan. Yritys on hyvä, mutta ei. Edelleen mennään maaleita. Mutta kääntyykö kelkka tämän jälkeen JHT ja Jere Anttila. Yksi tulee johtoon, kun sitten seuraava ampuja. Mikael Granlund kättä yhteen, hyvä yleisö. Ja näin, missä nuo Mikael jättää hiekan bussiin? Bussissa. JHT:ltä seuraavaksi Heitu Rissanen aplodi saattelemana. Yksi yksi edelleen taululle, mutta seuraavana lähtee sitten Jussi Jokinen nostaaksi. Jussi Jokinen ampumaan rangaistuslaukausta, hyvä yleisö! Tutun näköiset liikkeet, mutta tällä kertaa Fredrik Svensson sanoo, että tästä tilanteesta ei tule maaliin. Ja viimeisenä THT:ltä Pekka Rinteen ohittamista tulee yrittämään Janne Myllymäki. Oi, noin, hieno yritys, mutta niin.
Ja viimeisenä, mutta suinkaan ei vähäisimpänä, tämän ottelun puolustajien ja pisteennätystä halussaan pitävä Eveli Tomi Nemppu Mustonen. Ja tähän ensiaan tuoreva yleisö korjataan. Jussi Jokinen nostaa joukkueen neljännen maalin syöttäjät. Numero 36 Jussi Jokinen ja 16 Alexander Varkon. Toinen erä käyntiin ja hyvä yleisö, nyt se laittaa taas kättä yhteen. Tällaista määrää tauhoa nähtiä suomalaisia sellaisia tuskin nähdään aivan joka päivä Kalajoen jäähallissa. Nyt alkaa olla sitten sellaista vettävää kansanapua niin kuin kuuluukin olla. Miksi et joti laulua? Siinä oli niin sanottu jättö. Kyllä selvästi täällä J.J. Olostan joukkoon hakee kapteeni Jussi Jokiselle valmiita paikkaa siinä onnistumatta miehen. Ja sitten on Patrik Laine kiekon pois toista syöviössä. Vaarallinen paikka. Viritys oli käynnissä. Esitetään taas tässä vaiheessa katsomaan Laine korkeen. Yrittäkää tehdä sinne mahdollisimman monen tilaa, jotta vieluskelle mahtuu istumaan katsomaan puolelle. Kiitos. Se kiekko taisi osua melkein. Vielä ei ole toisessa erässä maaleja nähty. Mutta hienoja suorituksia kylläkin. Kuten tässä.
Ja tässä välissä ei jää yhtä tuomita, vaan rikkeeltä seuraa rangaistuslaukaus. Jussi Jokinen Ostansista vielä komarolle rikkoo ja JHT:stä saapuu sitten rangaistuslaukausta Pekka Rinteelle ampumaan. Numero 64, Marko Kokko. Mutta näin vain, Pekka Rinne nollaa tämänkin tilanteen. Kuten huomannut, taitoa löytyy molemmista joukkueista. Hyvä Mikke. Ei voi pihalla näitä Aleksander Sasa Varkovin hankauduksia, joilla tulee muiden piirran meidänlaisia. Ja taas tarvittiin joukkueen kapteeni Jussi Jokisen paikkaan, mutta vieläkin Grösgren sanoo no.
Ja siitä Pekka Rinteeltä tulee edelleen sarjan torjunta. Yleisö odottaa kaivaan esikielellä tuolla Patrik Laine rannen laukausta, joka lähtee ainakin 195 kilometriä tunnissa. Vielä sitä ei toista, että sieltä pääsi vihailemaan. Ja yleisö Pekka Rinne! Pekka Rinteen päällä oleva oppaas pelipaita sitten muun muassa arpajaisin palkintona. Vielä ehti Jarkoja ostaa hallin käytäviltä. Karppajaispahdille ja voittaja tunnistetaan sitten ottelun seuraavalla erätauolla. Ja Makke Grammud ei ole veljensä pahempi, vaan voittaa jääkestävyyden. Jää kestää! Sitten haluaa tämä samainen hyökkäysketju lisää vahvoja. Sen verran hyvin on Pekka Rinteen sinulla paljon peliä tänään, että hänet otetaan mukaan jo avauspelaamista. Johtaja. Just Jokinen nostaa joukkueen 8. maaliin. Maalin tekijänä numero 21.
Jensen. Ja numero 64, Mikael Granlund. Ja samalla työnnetään sitten toisen erän viimeinen peliminuutti käyntiin. Tämän erän päätteeksi tulemme sitten Leo Kumanovin ajatuksia täältä kaukalla laidalta. Kolmas ampuja, Juho Takkula.
Ja paremmaksi, kauniimmaksi tulee JHT:nä laittamaan Jere Rantala. Ja näin Pekka Rinne korjuu tämänkin loukkauksen. Seuraavaksi Jussi Jokinen nostaa joukkueesta niin ikään taitavana miehenä näissä tunnettu Sebastian Aho. Vanha kynä, mutta Jussi Siinonen tiesi tämän ja kestää. JHT:n toiseksi minen ampuja Tuukka Nieminen. Ja sitten Jussi Jokinen nostaa joukkueen viimeisenä ampujana numero 29, Ville Jets Patrick Laine, jatko yhteenpäin yleensä. Jussi Siinonen, hauska käsi. Ja viimeisenä JHT:ltä Jere Manninen. Hieno yritys, mutta ei maaleja. Hyvä yleisö, annetaan suuret aplodit kaikille ampujilleen maalivahdeille. Jussi Jokinen nostaa joukkueen ja tämän rangaistuslaukauskilpailun sitten nimiinsä 2-1. Thank you.
Uuden aikaa tässä käyttää yhteen työhön kanssa. Hyvä oli siihen paheeseen. Yleisö tätä tapahtumaa mahdollistamassa pääyhteistyö kumppanin Luxury Collection Automobiles, Tomi Keittiö, Kalajoki Akatemia, Team Sportia, Rautio Sports sekä Viide Keskus Merisärkkä. Tukemassa myös K-Markin Herkku Tori, Safaritalo ja Bullstop Oy, Suomen suurin raudallinen kasvattaja. Ja mikäli mielenne tekee hienoja Ville Veino tuotteita, tekstileitä ja hattuja ja lippiksiä, Ari Halli kertoo meille, mistä niitä saa tänään ainutlaatuisella tarjouksella. Ja kiitos Iiro, niitä saa tänään Stationista kello 20 asti ja 20 alennuksella. Ja samaan aikaan Pekka Rinne pitää oman Stationinsa puhtaana siellä Jussi Jokinen All-Starsin maalisuola. Niin Jokinen tarjoilee ja niin Jokinen kiittää ja tekee. Ja tämän yli menneen kiekon tarjoaa Iiro Harjula. Sitten Jokilahtiin päin, samanlainen bussikuljetus lähtee sitten hallin pihasta ja kuljettaa teidät Ravintola Nelisärkän viereiseen Ravintola Skageen, jossa sitten etkoillaan pelin hengessä ja nollisellaan muun muassa tämän ottelun kalletteesta liikkaamattomasta sellaisesta. Sieltä löytyy kaikki toistaiseksi nähden 13 maalia sekä paljon muuta. Ilmainen bussissa lähtee sitten Metisärkälle käyhän pihalta kello 17.30 ja kello 18.30 pieltä odottelua siinä toki harjoittaa sitä automaattia edellyt. Ovet Metisärkälle alkaa sitten myöhemmin kello 19.00. Ja siellä Pekka Rinteellä onkin kiire jo jatkoille Metisärkään, koska peliä ei mistä poikki. Thank you.
Maalintekijä Jussi Jokinen ei teekään maalia, vaan pistää takaisin Leo Kovaleville takatolpalle ja Leksa kaapii sen siitä sisään. Ja Mikelle ei syötty pisteen tästä. Jussi Jokinen ottaa joukkueensa 13 maalin tekijä. Numero 47 Leo Komarov, syöttäjä numero 36 Jussi Jokinen. Haluaisin sanoa, että Tomi Mustana antoi siihen vapauttavan syötön numero 21, mutta tarkastellaan vielä videonauhoja. Ja otetaan sen verran takaisin, että täällä sitten ollaan siinä maalille 12 maalia saanut, niin tuos on kertaa ja suinkaan vielä 13. Vieläkö 13 maalin Jussi Jokinen ottaa sieltä tuolla nähdään, niin sitten sehän vielä alla oli nähtävästi. Ei juuri näin ole. Nyt oli semmoinen pirveli, että rankkari tää tietää, ellei tästä maalia leivota. Ja eihän tästä maalia leivota, ja aivan oikeassa olet huomassa, että ne valliin sieltä. Jari Apa Levonen ristii käsiä yhteen ja näyttää, että tästä rikkeestä siitä tulee rangaistuslaukaus. Jussi Jokinen noustaisi joukkueelle. Ja rangaistuslaukausta tulee suorittamaan numero 64, Mikael Kannun. Se oli semmoinen väkisin sisään tyyppinen, mutta tällä kertaa ei mennyt. Ja tämä alkaa sitten olemaan tätä enää varmastikin puolauki, kun viimeisiä vaihtoehtoja on yleensä kättä yhteen tälle todella taitavalle kolmikolle. Joka nyt puolustuspäästä vauhtia hakee.
Jussi Siirunen kestää. Ja näin pyörähtää sitten aivan tuota pitkaa ottamuun. Kaksi viimeistä peliminuuttia käyntiin. Hyvä yleisö, meillä on vielä 2 minuuttia aikaa nautiskella näistä suomalaisista supertähdistä. Ja myös Jussi Jokisen Olostars kaverin näytöksestä. Jopa vähän omahyväisesti ampuu itse, kun olisi ollut paikka syöttää, mutta annettakoon se mielelle. Jussi Jokinen nousee joukkueen 14. maali, maalin tekijä numero 64, Mikael Granlund. Syöttäjä numero 16, Aleksander Parkon sekä numero 55, Matte Ohtamaa. Jälleen tästä. Ei ollut. Viimeinen 5 minuuttia ennen lähtee käyntiin tästä ottelusta. Vielä on aikaa iskeä tässä yhteen. Backhand for backhand, Jesse Pulujärvi. Ja tämän Jussi Jokinen All-Stars joukkueen tuoreimman maan iskee sitten numero 98 Jesse Pulujärvi. Ja syöttäjät numero 20 Sebastian Oski ja numero 21 Tomi Mustonen. Ja jos joku ihmettelee, kuka on tuo Tomi Mustonen, joka maailmiina ottaa pisteitä. Hänen parien askareitaan voi seurata myös kehittämään puolelta. Ekku Naatti, niminen takka. Ja rannoituslaukaus meille vielä tarjoillaan. 4 sekuntia aikaa peliä. Ainakin sikäli, kun tulkitsin oikein, että hän on aivan ristissä oleva käsiä ja kyllä minä tulkitsin. Jussi Siironen yrittää seuraavaksi torjua Jonne Tampelan yritystä. Jussi Siironen kestää. Yritys on hyvä Jonnelta, mutta tällä kertaa ei maalia. Siellä vielä Matti Kralun ja Leo Komaran kurvat juonia viimeisen hyökkäisen aloitukseen. Saa nähdä mitä. Ja Hastomi Mustonen käsi pystyssä siihen merkiksi täältä vielä aloittamassa, että Pekka Rinne menee vaihtoaitoon. Jussi Jokinen ei tulekaan vaan Sebastian Aho kentälle. Mikähän tässä on? Kuvio? Ei mikään. Ja annetaan vaikuttavat arvoinnit hyvä yleisö näitä kahdella joukkueelle. Hyvä näyttely jälleen kerran takana. 52 ja loppu numeroiksi. Älkää suinkaan vielä.
on poistunut täältä hallin puolelta, nimittäin vielä meillä seuraa tässä ohjelmaa. Ja sitten heti kärkeä, jos saisimme vielä Raikuvin aplodeen. Sillä päätään Jussi Jokisen tänne vinkin varten. Ole hyvä Jussi, sana on vapaa. Joo, ennen kuin tässä loppuseremoniat alkaa, niin mä haluan vielä kiittää muutamaa tahoa. Ensinnäkin iso kiitos mun joukkueen jätkille. Kiireinen kesä ja kaikki on tullut paikalle, niin kiitos. Meillä on loistavia suomalaisia NHL-huipputähtiä täällä. Kiitos jätkät. Sitten, mä tiedän kuinka paljon töitä tää vaatii, tää tapahtuma pyörii. Tässä on paljon junioreiden vanhempia ja vapaaehtoisia talkoporukkoa, ketä saa noin nimarihommat ja kaiken mitä se tarvii, että tää tapahtuma pyörii, niin heille iso kiitos kaikille. Sitten meillä ainakin mulla on ollut tosi kiva päivä tähän asti, jota jutellut jätkeekkaan, niin meillä oli tosi mukavaa pelata ja ehkä oli paras Jussi Jokinen Allstars, mitä on ollut tänään. Meillä oli kiva ja yleensä oli hyvin mukana. Kiitos kaikille, ketä olitte täällä tänään. Iso kiitos. Seuraavaksi sitten Jussi ja JHT Kalajoki ry:n varapuheenjohtaja Mika Tuomimäki luovuttavat tapahtuman vuosittaisen lahjoituksen, jonka saajan Jussi ja tapahtuman toimikunta ovat yhdessä valinneet. Tänä vuonna tapahtuman ja yhteistyökumppaneiden lahjoituksena 15 000 euron arvoisen lahjoituksen lasten ja nuorten paikallistoiminnan kehittämiseen saa Kalajoen liikkuva koulu -toiminta välitunti liikunta. Lahjoituksen tulevat hoitamaan Pohjanmaan koulun sekä jokaisen koulun oppilas. Ja oppilaita on siis Pohjanmaan koulusta Karri Isokääntä, Raumankarin koulusta Jesse Joensuu, Tyngän aluekoulusta Janne Jylhä, Vuorenkallion koulusta Ilona Luoto, Raution koulusta Iivi Hiimala, Etelänkylän koulusta Remu Katajamäki, Rahjan koulusta Lauri Rahja ja Mehtäkylän koulusta Turo Saukko. Lisäksi urakointiasennus M-Rautio Oy lahjoittaa näille kouluille 100 kausikorttia JHT:n edustusjoukkueen Suomi-sarjan kotiotteluihin alkavalle kaudelle. Annetaan kaikille raikuvat aplodit! Seuraavaksi sitten seuraa Juho Silvastin kiitossanat. Ja nyt sitten vinkki Pohjanmaan koulun rehtorille Juho Silvastille. Haluan Kalajoen koulujen puolesta kiittää upeaa esikuvaamme Jussia, hienoja NHL-ammattilaisia, tapahtuman järjestäjiä, IHT:tä ja yhteistyökumppaneita upeasta lahjoituksesta. Arvostamme suuresti elettäne ja lupamme, että lahjoitetut välineet tulevat kovan käyttöön koululla. Kaikki Kalajoen koulut ovat olleet niin sanottuja liikkuvia kouluja jo 6 vuoden ajan. Me kannustamme aktiivisuuteen ja muun muassa välitunnilla liikutaan, pelataan ja leikitään yhdessä. Lahjoitus tukee upeasti toiminta-ajatustamme. Suuret kiitokset Jussille. Olet ollut liikkuva koulu kummiurheilijamme antamassa esimerkkiä lapsille ja nuorille. Kiitokset vielä kerran upeasta lahjoituksesta. Toivotan kaikille hienoa loppukesää ja pelaajille upeaa